Tänään me lähdetään katsomaan, minkälaista ruokaa, juomaa, ehkä jotain makeetakin saa Uudenmumpain kadulta näin arki-iltana. Kello on 6 illalla, tuli hetki sitten töistä, vaihoin paskaset vaatteet päälle, laitoin lenkkarit jälkeen ja lähdin kadulle tutkimaan tilannetta. Yhden asian mä kuitenkin suon itselleni, mä ehkä haluan käydä ostamassa tätä Seiska-kioskista yhden pizzan, mikä maksaa noin 1,50 euroissa, mä haluaisin kokeilla. Mutta en ole ihan vielä varma siitä, toteutuuko se, mutta ehkä se on mun mieliteko tällä hetkellä. Nyt lähdetään jättiin ensimmäinen paikka, mistä saisi jotain pikkusnäkiä. Ensimmäinen paikka löydy tästä kadulta. Tässä myydään kaikenlaisia herkkuruokia, katuruokia, brantsieita, burgereita, panipuria, erikseen vielä mehupiste. Mä tilasin kasvisburgerin hintaan 40 rupia, mikä teko 45 senttiä. Poika alkaa kohta tekemään sitä mulle. Että maha menee jo valmiiksi pulleeksi. Sehän tärräytteli sinne vaikka mitään väliin tuon kasvispihvin lisäksi. Niin kuin tomaattia ja sipulia ja vielä majoneesia ja jotain kuulemma tulista maustetta saa tähän vielä laittaa. Sen mä että laitahan pois. Mutta mua kiinnostaa nyt eniten tää hamburilainen, että miltä tää maistuu. Jostakin tulee tosi hyvää makua, joku mausta siinä on. Tulee pikkuinen tulisuus, pikkuinen makeus siellä myös. Tuore tomaatti, tuore sipuli sopii oikein hyvin tuohon joukkoon. Tässä on pelkästään sitä kasvispihviä, missä näyttää olevan hernettä, perunaa, olisiko tuossa vähän maissia. Jotain punaistakin siellä on, ehkä chiliä. Miltä tää pelkästään maistuu? Yllättävän hyvä suoritus kyllä. Ja kaikki tää hinta on 45 rupia. Tää on edullista. Ja nyt mä tiedän, kyllä kommentilta tulee jo. Maha menee sekaisin. No sitten se menee, mutta edullista oli. Kierros alkoi erittäin hienosti tyypillistä intialaista katuruokaa, eli kasvisampurilaista, mutta edullista ja todella tällä maukasta. Mun mielestä hintalaatuisuudet kyllä vastasi tossa ateriassa erittäin hyvin, tai tossa hampurilaisessa. Tykkäsin sitä mausta. Toki olihan siinä rasvaa ja voitakin laitettu vielä oikein sämpylän päälle erikseen. Ja kunnon majoneesit oli myös alla ja jotain muuta mausteita, niin kyllähän siihen makua oli saatu. Mutta täytyy sanoa edelleenkin, että tuo hinta näheessä, niin varmaan yksi parhaita alle 50 sentin hampurilaisia, mitä en koskaan syönyt. Pointsit sille kasvispihville, että se oikeasti maistui hyvälle. Tykkäsin kyllä. Nyt mä lähden katsoa seuraavan paikan, mistä tässä on juovaa ja ehkä jotain syötävääkin. Sieltähän löytyy tämmönen fränkien rulla ja otin tämmönen kasvispallo nyyteillä, uppopaistetella semmosilla. Siihen vielä tämmöstä mansurian kastiketta päälle. Tai sinne mennään vähän kaaltakin joukkoon, ehkä vähän chiliäkin. Hinta 45 rupia, mikä tekee noin 50 senttiä euroissa, miltä tää maistuu. Onpa kiva makuunen. Tulee sen tulisuuden potku paljon enemmän kuin sitä hampurilaisesta. Tää ei ole todellakaan kuivaa tuon kastikkeen takia. Toki no kasvisnyytit, ne ei anna oikeastaan minkäänlaista purutuntumaa, mutta tuo kaali ja näyttää siinä olevan vähän porkkanaakin, mikä antaa pientä purutuntoa. Onpa hyvä suoritus ja edullista. Ai että. Suosittelen kokeilemaan. Onpa hyvä. Ai että se Frankia kohteli mua todella hyvin. Vieläkin semmonen hyvä maku suussa. Pajan tulla tuohon uudestaankin. Ihan silkkää rahansäästöä. Eikä laita kotona tehdä yhtään mitään ruokaa, kun noin herkullisia ruokia saa kadultakin. Toki välillä tekee mieli jotain muutakin kuin tommoista. En oo pitkään aikaa Frankilta syönytkään. Olis siitä ehkä pari vuotta, kun viimeksi olen vetänyt kadulta. Lähtikin eristä paikasta. Nyt tilasin appelsiinimehua. Appelsiinin mehu hinta oli 50 rupia. Tää on kalliimpaa kuin se hampurilainen tai se Frankia. Olipas jano ja olihan se kyllä hyvääkin ja aika makelta se kyllä maistui. 50 rupia, 55 senttiä, mutta ymmärtään tuo hinnan, kun on tuore puristettua appelsiinia ja tuoretta hedelmää siihen. Nyt lähdetään käymään vielä jossakin paikassa, pikkuinen välipala vielä ja sitten kotiin. Täällähän on vilskettä Oulun torilla ja Oulun toripoliisin ympärillä. On niin herkkuruokia tarjolla. Eihän tätä ruokakierrosta voi olla ilman
Vadapaata, mikä on mun pahin burgeri. Hinta on 23 rupia. En puhu tästä enempää, nimittäin melkein joka katurokavideolla tätä ollaan syöty. Ei nyt ihan joka, mutta usealla. Sen mä tiedän, että täällä on sytniä välistä, punasytniä, vihreitä sytniä ja perunatäytteinen tää, jos meillä on uusia katsotakkeja muista. Sämpylä, höttösämpylä, ei kylmä, eikä ei lämmi ollenkaan, kylmä sämpylä ja tää vada itsessään on lämmin, uppopaisettu. Toimii, on se vaan aina hyvä. Ja 23 rupia, eli 25 senttiä, 26 senttiä, ai että, on tää hyvä. Varapaa kohteli mua erittäin hyvin. Hyvät maut sitä tulee läpi. Pieni tulisuus, mutta tällä kertaa myös pieni makeus. Ja täytyy sanoa, että sitä makeudesta mä en ollut niin iloinen kuin siitä tulisuudesta. Mä tykkään siitä tulisesta versiosta, ei makeasta versiosta, mutta ei missään nimessä tuokaan huono olla. Nyt on semmonen homma, että tänään on syöty kasvishampurilainen, manchurifränkiä, varapaa ja joutuu vielä appelsiini mehua. Kyllä mun mielestä alkaa olemaan yhden ihmisen ruokailu ihan kiintiö täynnä, syötyy ihan liikaakin. Eli mä voin lähteä nukkumaan hyvin kotiin ja ai helikati, tuossa on tuo seiska, mistä mä pitin hankkeen sen pizzan, eli maksaa vissiin alle 2 €. Jaksaisinkohan mä vielä? Käydäänkö? Kuka haluaa? Mä en halua. Okei, mennään sitten. Mä otin sen pizzan mukaan, nimittäin nyt ei pysty syömään yhtään haukkua. Tästä kuitenkin vähän matkaa kävelyä kotia, niin pääsee kotiin, niin varmasti pystyy jo maistamaan sitä pizzaa. Ottakaa pieni hetki, kohta tätä haukkua. Mutta tämän hetken haluan myös käyttää siihen, että haluan pahoitella teiltä, kun ei ole tullut videoita noin kuukauteen. Ollut kiirettä, ollut laiskuutta, motivointiongelmia. Näitä tulee aina välillä. En mä nyt sano, että ne motivointiongelmat vieläkään ohi on. Mutta muutama teistä laittoi viesti, että missä videot on, niin kumman sitä taas nyt vähän piristyi ja alkoi tekemään niitä videoita. Uskoisin, että muutama video saa vielä aikaiseksi toukokuun loppuun mennessä. Vähintään muutama video. Katsotaan, miten tää menee. Mutta hei, nyt pieni askelin kotiin ja hiljakseltaan, ettei vaan nilkka nyrjähä ja jäisi pizza syömättä. Se on siitä tulisi itku. Mä menen varovasti. Nähdään kohta kotona. Kotia päässyt tosi hikisenä. Nilkka ei nyrjähtänyt onneksi. Olisi vähän lähellä nimittäin, kun oikeasti kompastui siinä matkalla, kun olin niin tohkeessaan tuosta pizzasta ja enkä tajunnut, että pitää katsoa kuoppia ja koiranpaskoja. Mutta pizza on nyt tässä pöydällä ja kyllä mä yhden palan maista, kun hyvä näkö puskee hiki. Kyllähän se ihan pizzalta näyttää. Piri kanaa, sipuli, juustoa. Paksu pohja, niin kuin yleensä Intiassa on, hinta 159 rupia, noin 1,70 €. Eihän se iso ole, mutta ei se noiden ruokien jälkeen tarvii ollakaan. Tuosta paistaa enemmän, vähän raaka tuo pohja, tuo kana maistuu tuossa päällä hyvälle. Yleismaku ihan ok, söisin kyllä tähän rahaa, mutta varmaan löytyy kyllä parempiakin paikkoja, kun laitetaan vaikka euron lisää. Mutta kyllä tämä nyt kelpaa. Kiitoksia paljon, kun olet katsonut tämän video. Mä lähden nyt editoimaan, tai oikeastaan suihkuun ekaa, ja sitten editoimaan. Nähdään taas ehkä joskus, toivottavasti joskus nähdään millä videoilla. Moro, pitäkää hauskaa ja itsestäne huolta.